Hola, meikällä tulevaisuudesta. Ihan ennen kuin mennään itse videoon, niin haluan sen verran itteeni mainostaa, että tänä lauantaina 4.3. mut voi tavata. Seinäjoen uudella torilla, eli Koulukatu 12 on osoite, niin siellä pidetään Liikennytin vaalitapahtuma. Siellä on tosiaan Liikennytin ehdokkaita ja sitten on myös Jallis Harkimo itse siellä paikalla. Voitte häntäkin tulla katsomaan, jos meikäläinen ei kiinnosta, mutta mua voi siellä tavata tosiaan ja voi tulla höpöttelemään ja otetaan kuvia ja pidetään muuten vaan mukava päivä siellä. Tuu ihmeessä, ota vaikka sun vanhemmat mukaan, niin saa nekin sitten vähän kuulla, että miksi kannattaa äänestää. Siellä on tosiaan hernekeittoa muun muassa tarjolla, niin kannattaa senkin takia tulla. Joten ei muuta kuin nähdään lauantaina kello 10.30 tosiaan Keskustorilla. Nonneksi Matti täällä taas ja tänään ollaan, kuten ollaankin, niin Transitilla matkan päällä ja tarkoituksena on käydä katsastamassa tämä Transitti nyt vihdoinkin ja muistatte varmaan videon, kun hitsailtiin tätä pohjaa ja siinä oli urakkaa, mutta nyt ainakin pitäisi olla kaiken järjen mukaan ruosteiden osalta huoletonta mennä leimaamaan. Jos löytyy jotakin ruostetta, niin pitää käydä mun Specsaversillä, mutta sen jälkeen se on massattu se pohja ja nuo helema tai niinku kylkien alaosat on nyt maalattu. Pitäisi olla kaikin puolin kunnosta. Katsotaan nyt mitä löytyy, löytyykö jotakin sanomista, mutta tosiaan pyysitte videota tästä leimaamisesta, niin tehdään sitten teille video siitä, niin vähän tämmönen lyhyempi ja huolettomampi video. Tai ei tiedä vielä onko huoleton video. Alavuudelle tästä suunnataan. Ja sitten kun mä rehvakkaasti korvaan asemalle, mua vastaan insit juoksee laulaen. No niin, ja tottahan se puhtain paperein tuli leima ja vielä kehuja päälle, että meni oikeastaan paremmin kuin hyvin tämä. Päästöt oli ok, ne vähän jännitti, mutta ne oli oikein hyvät ja jarrut ja iskarit ja kaikki, että ei muuta kuin kovaa ajoa. Vielä kun traileri saadaan hommattua, niin tässä on kuulkaas ensi kesän kova vetojuhta. Saa sijaraa vedellä ympäri riftinkin ratoja. Ai että, on hyvä fiilis. Ai, ja kotona ollaan. Meni tosiaan paremmin kuin hyvin tämä reissu, että nyt on meillä vetojuhta leimas ja muutenkin kaikki varasahaut ja muut onnistuu pikkusen sutjakkaammin, kun ei tarvitse lainata aina pakettiautua. Ei kai siinä, kertokaa ihmisessä, jos haluatte lisää Transitissa videota, kun varmaan tulee näkymään videolla totta kai, mutta kiitos sulle, kun otetaan videon. Pistähän kanavaa tilaukseen, jos haluat nähdä lisää tällaista. Ja ei muuta kuin moro vaan.